Kyllä nyt pitäisi päästä jo alkamaan. Te olette noita vehkeitä rajannut jo puoli tuntia. Aiko niin paljon? Joo. Rei laittaa ton viimeisen rekvisiitin ja Seppi... Ai se on jo. Ja Seppi vähän tsekkaa tota tsyssää. Mä viirän vähän vielä tätä. Joo. Onko se... Pillari. Älä enää. Kyllä se nyt on. No niin. Alkaa! Nyt esiintyvät te, visuaalit, Juvaltaa. Seppi, Reijo, Gina. Kiina. Paikka löytyy myöskin, kaikki tarttuu niin. Jännitys on kova, tanssi paikalla. Pappa, pappa, poika suihkun alla laulaa. Pappa, pappa, ja kartaa ilman paitaa. Romput tyhjentää hän pian taskuistaan. Luottaa vanhaan polkupyörään ystävän. Pappa, pappa, pupa ilmaa takapyörään. Pappa, pappa, alamäki vanteet hyrrää. Tanssi paikan eessä ja rukkirskuu ruostunut. Sisään astuu poika, liittyy seikkailuun. Visuaalit, Reijo, Seppi, Kiina, welcome. No hei, nyt pitäisi päästä jo aloittamaan. Ja sitä paitsi tehän olette ollut täällä aikaisemmin. Niin me ollaan oltu, mutta meillä on uudet biisit, no. Meillä on uudet koreografiat, meillä on kaikki. Eihän mutta... nyvää. Joo, nyvää. Ready. Mä oon ready. Okei. Okay. Here we are, the visualit. From Juva. Sanoin ja kuviin. Musiikkia sanoin kuviin. Musiikkia sanoin ja kuviin. Yes. Oksilla. Kuusen pienet kynttiläiset valaisevat kauniisti. Ympärillä lapsukaiset laulelevat sulosti. Porttu, porkkal kotimaa on Niinan, seta pullimi kaupungin. Siellä paidan ja pöytää liinan, pesee pykkäri taitaavin. Joen tässä pyykkilaudan ja paljaat varpaat. Ei oo tyttöä kauniimpaa, näin hän laulaen loiskuttaa. Klip-klap, klip-klap, ja pyykkiä riittää vaan. Klip-klap, klip-klap, nyt kaiken mä kuntoon saan. Hei, kaa.
Kello leijaa viisi. Kello leijaa viisi. Lapset herätkää. Huomenta. Juhani ja Liisi. Muuten matkaa jää. En. Tässä vesimaalia. Silmät huhtokaa. Lämmin karhun tallia. Ressa odottaa. Koittakaa nyt hyvät ihmiset, saada vähän vauhtia siihen esitykseen. Saadaan vielä aika tuulella tänään. Joo, viimein kauan. Mitä sulla voi kestää noin kauan? Halussa, että me tehdään tää kunnolla, no, vai puolivillis. Haispa puhelin käänni. Ihan pieni hetki. Kumma juttu, kun täytyy... No, vauhtia, vauhtia. Ei vielä. Hetki vaan. Siis kumma juttu kiva. Onks se hyvä? Alright. It begins. Reijo. Seppi. Gina. Gina. Frod. Juba. Ah! One, two, three. Now. Langat laulaa ja taivaalla loistaa. Huolien häivää ei oo, näin kulkija taivaltaan. Tuo rekvisiitta koko lisääntyvän vaan. Ei kun siis me ollaan päätetty laajentaa meidän ohjelmistoa. Tää kama, mitä me nyt esitetään, niin tää on suunnattu lapsille. Joo. Ja lapsille ei kelpaa. Täytyy olla visuaalia. Ei voi olla karua. Ei voi olla. But it begins very soon. Seppi, are you ready? Now! Seppi! Reijo! Kina! The visualists! Ankan poikanen, on suhteellisen sä.
katsomaan, koska lapsia on niin paljon ja niitä tulee lisää. Seppi, Reijo, Kiina! Mikki on merelle lähtenyt, ja kukaraa purrellaan. Vaik onkin tuuli vain yltynyt, Mikki laulaa innoissaan. Iuli, hei, huolta nyt, merimies näin käy merta. Kotirannat kauas jää. Oi mikä kummitus tuolla haa, Mikki aivan säikähtää. Meri meikko. Tyyrät, tyyrät, tyyrättää. Purtes on heikko. Oi, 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 pelkään jo voi, armoa suo vie emoni luo. Oi, kilti heikko, olen niin heikko, pelasta auta, oi. Nyt purte, minä. Mik ihme valkea joutsen nyt, oi kiitä kuohdella. Suomen joutsen käy auttamaan ja laulu raiku näin. Iuli hei, huolta nyt ei, merimies näin käy merta päin. Iuli hei, merimies ei, pelkoa tunne ei. Reijo, Sepi, Kiina, myös lapsille! Ja seuraavana vuorossa Kiina, Sepi ja Reijo. Olkaa hyvä. Voila! All right! Down, down. Me olemme... Visuaalinen. Visuaalinen bändikokonaisuus. Ja kun yleensä esitämme heviä, niin tällä kertaa esitämme jätsähtävää merimiesromantiikkaa, eli ulapoitten kutsua. Vaudeville. Come on! Come on! Kiina! Reijo! Sepi! Hey. All right! Yeah! On armas mulle aallon tie, kun veet hyrskivät, kun myrsky tuuli purtaa vie. Sen, kun veet myrskivät, ohi, ohei, nyt jää ystävän. Hyvä Sepi! Ja palaamme jälleen. Hän mulle kuisi hellästi, kun veet myrskivät. Älkää palatko, pyydän. Palataan kumminkin. Kato, mitä mä olisin heitä? Niin sä laulat. Mä lauloin täsmälleen oikein, mutta sä heitit niin. Siellä on rytmissä. Se oli aivan rytmissä. Se meni. No se meni niin.